Se on Haapasarjan ristiottesta morjesta. Ja Visuri Joosua morjesta. Tän videon aihe meillä on, miten tehdään oikea oppinen etunojapunnerrus. Kehopainotreenaaminen on yleistynyt niin paljon, että meiltä on todella paljon kysytty, että voitaisko tehdä opetusvideo, miten tehdään ihan perinteinen etunojapunnerrus, niin mehän tehdään. Kyllä, eli katsotaan ihan vaihe vaiheelta, miten se punnerrus tehdään, mitä siinä pitää ottaa huomioon, niin sitten katsotaan myös vähän semmosia yleisimpiä virheitä, mitä näkee punnertaessa. Jes, eiköhän hyökätä vaan suoraan asiaan. Kyllä. Jes, eli lähdetään eka siitä, että katsotaan ne yleisimmät virheet läpi ja pyritään välttämään niitä. Ja sitten myös katsotaan, että millä tavalla me pystytään konkreettisesti korjata ne. Ja miten me saadaan korjattua tää ongelma, että meillä menee selkä notkolle, vatsapuolen tuki puuttuu, on tosi simppeli. Eli kun mennään punnerusasentoon, pistetään sieltä jalat yhteen, puristetaan kevyesti kantapäitä yhteen, polvia kevyesti yhteen, ihan pienen pieni puristus myöskin pakaroista, ja ikään kuin käännetään täältä häntäkoipien väliin. Eli koetaan saada sitä häntäluuta sinne pakaroiden väliin oikein kunnolla, ja pyöristetään pikkusen selkää sieltä. Eli silloin me saadaan just tähän toiselle puolelle tällä niin sanottu kuppiasento, mitä on ollut aikaisemminkin meidän videossa vähän aiheena. Saadaan keskivartalo kunnolla jännittymään, meillä on tiukka pito siellä kropassa ja siitä on paljon parempi lähteä punnertaa. Okei, eli toinen todella yleinen virhe etunojapunnerruksessa on, että tehdään se liike niin sanotusti kainalot auki. Ja sen takia se on virheellinen tekniikka, koska se ei ole niin monipuolinen ja kokonaisvaltainen. Meillä on yleensä muutenkin tuolla hartialihaksen etuosa ja kiertäjäkalvosimet todella jumissa, niin sitä ei välttämättä kannata enää väärällä punnerrustekniikalla lisätä. Katsotaan vielä sitten se oikea suoritustapa. Eli ihan ensimmäisenä sun kannattaa laittaa kädet noin hartioiden leveydelle tänne maahan ja sormet osoittamaan suoraan eteenpäin. Sen jälkeen sun kannattaa työntää kevyesti hartioita eteenpäin ja otetaan se samanlainen keskivartalon tuki sieltä kuin Jope neuvoi äsken. Ja sitten ihan pienesti voit työntää itseäs tänne eteenpäin ja ohjata kyynärpäät kohti jalkoja. Täällä meillä on hyvä tukeva punnerrusasento ja lähdetään täältä näin punnertaa alas. Kyynärpäät ohjautuu tonne taakse ja sieltä voidaan punnertaa ylös. Seuraavana virheenä meillä on puutteellinen lapatuki kautta puutteellinen lapojen liike. Eli silloin kun me ollaan punnerruksen yläasennossa, meidän pitäisi saada lapaluut loitonnettua sinne leveille. Ja kun mennään alaspäin, niiden pitäisi puristua vähän yhteenpäin siellä ihan automaattisesti. Ja silloin kun meillä on se hyvä lapatuki siellä ylhäällä, niin lavat on siellä loitonnuksessa, me saadaan myös tämän selkälihaksista, leveä selkälihas, jopa ihan sahalihakset sinne tukemaan sitä liikettä. Ja me saadaan parempi voiman tuotto myöskin siihen liikkeeseen. Ne lapaluut auttaa siellä meitä siinä liikkeessä. Katsotaan seuraavaksi vähän, miten niiden lapojen pitäisi liikkua. Ihan todella usein toistuva virhe punnertamisessa on vajaa liikerata. Ja tästähän kaikki varmastikin voi sen arvata, että vajaalla liikeradalla saat myös vajaita tuloksia. Eli muistetaan siis käyttää rintaa lattiassa tai maassa asti ja ojennetaan kädet suoraksi liikkeen yläasennossa. Tuon äskeisen liikkeen nimi oli mato. Eli tää virhe on semmonen, missä me lähdetään ojentamaan kroppaa sieltä selän ojentajilla vähän selkää kaarelle, jolloin me saadaan kevennettyä sitä meidän työntökuormaa tai taakkaa sieltä liikkeestä. Mieluummin teet vähän laadukkaampia toistoja hyvällä formilla niin sanotusti, kun ajattelet, että enemmän on parempi. Ja
sitten punnerruksessa ei välttämättä se kaikista haitallisin väärä tekniikka, mutta pään asento. Siis kannattaa pitää pää niin sanotusti selkärangan jatkeena, eli pidetään se tuossa neutraalissa asennossa. Ei tuoda leukaa rintaan, eikä leukaa pois rinnasta, vaan ihan tuossa keskiasennossa, niin se takaa sulle paremman voimantuoton ja myöskin mukavemman suoritusasennon. Seuraavana virheenä on käsien tavallaan väärä asento. Eli alku on hyvä lähteä siitä, että ranne, kyynärpää, olkapää on siellä sivulta katsottuna pystysuorassa linjassa. On toki variaatioita, missä ollaan vähän enemmän etukumarassa ja niin poispäin, mutta paljon näkee sitä, että kämmenet on tavallaan liian edessä suhteessa kyynärpäähän ja olkapäähän. Kannattaa pitää alussa siellä ihan pystytasossa ja sen jälkeen sitten voi lähteä ottaa etukenoa ja muuta sinne lisää. No niin, nyt on katsottu punnerruksen tekniikkaa. Kyllä, voisi sanoa näin, että yksi kehonpainoharjoittelun kuningasliikkeestä tämäkin. Kyllä. Ja nimenomaan silloin, kun se tehdään oikeaoppisesti hyvällä suoritustekniikalla. Tämä kyllä versus huonompi tekniikka, niin teidän toistomäärät tulee tippumaan huomattavan paljon, jos kokeilette vaikka maksimipunnerruksia tai maksimitoistopunnerruksia, mutta saatte enemmän irti sieltä treenistä, saatte kokonaisvaltaisemman liikkeen aikaiseksi. Kyllä, eli vaikka sun toistomäärät tippuu, niin sun lihakset rasittuu enemmän. Juuri näin. Ja punnerus on muutenkin tosi siisti liike. Harjoittele tää kunnolla ja sit kun sulla tulee suunnilleen 15-20 toistoa, niin voit lähteä testaamaan esimerkiksi näitä liikkeitä. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Jos näin oli, heittäkää peukut taas tutusti sinne ja laittakaa tuohon alapuolelle kommentiksi, että mikä olisi seuraava liike, mistä me tehtäisiin tällainen opetusvideo. On sitten kuntosalilla tai on se kehonpainolla, ihan sama, mitä te haluatte nähdä, niin me tehdään. Kyllä. Ja muistuttelisin vielä, että jos et ole vielä sitä tehnyt, niin ota meidän somet seurantaan. Pistellään sinne tosi aktiivisesti videoita, kuvia, jaetaan tietoa ja motivaatiota. Joten käy seuraamassa. Ja tää video oli tässä näin. On siinä. Jes. Meni melkein oikein. Melkein meni. Jes. Palataan. Se on moro.